Joo. Pistettäpä seuraavaksi tuo kuhavapaa testi. Minä tuossa yhden kuhan sain. Ja tuossa on väri. Orkasädi. Olikohan se VY tuo koodi. Mutta tuo oli tosi hyvä väri. Väriä. Tuommoinen sitä tuli jo kyllä hyvä kokoinen. 50 senttinen kuha. Kuha ja... Katsotaan, että onko tässä lisse. Yleensähän niitä on, jos sillä yksi on, niin pitäisi löytyä lissekin silloin kavereita. Mutta testataan. Mutta kuhaava pakki, niin kuin tämä niin kuin mikropapakki, niin tämä kuhaavapa, niin tosi hyvä. Tosi hyvä tuntuma ja tuota vientöä löytyy tästä pavasta, että isommankin kuhan kanssa tapeen. Ja 10-30 grammaa on tässä se heittosuositus. Ja 218 senttiä on vapaan mittaus. Jospa sieltä suotas lissee kuhia naahalle nyt, niin... No semmonen tunne on, että... Kyllä siinä pitäis olla. Ensin tuli tärppi. Sitten saa ylös se tuon kuhan ja tuota, sitten tuossa laitan kameran rulluun, niin katsotaan, mitä tapaa. Keltavalakone Orkasädi niin Sadtailista kanssa niin tuolla värillä niin on ollut hyvää kuhaa. Ainakin pitäis, kun kyllä löi niin äkäisesti löi tuo äskeinen kuha kiinni, että kyllä niille nälkä. Nyt asuu oikeeseen sektoriin. Tämä on hyvä kanssa. Ihan ok. Ihan ok.
oli siellä sektorissa. Koitetaanpa se uudestaan. Vähän tuolla niinku takaa viistossa. Oli tuo kamera. Mutta vapaa on loistava. Ei tästä voi muuta tästäkään vapaasta sanoa. Siinä pitää kuitenkin kuhavavassa sitten, niin siinä pitää olla sitä jämäkkyyttä ja vientä, että se ei pidä semmonen niinku hammastikku olla se vapaa. Että siitä ei muuten tule mitään. Nyt on tuas kiinni. Hyvin kato, niin hyvin kyllä tärpä. Aivan loista. Se on siinä mittoje. Se on siinä ja siinä. Siinä rajoilla on tämä kuvaite. Ei oteta sitä, kun tästä se sitten semmonen selkeästi. Selkeästi kun alkaa olla mitallinen. Ja nyt se tuosta sektorista nyt on tullut kaksi, että siinä on jotta elämä. No tosiaan, kuhavapaani. Tässä on hyvä esimerkki, se on jämäkkä. Jämäkkä ja siinä on vientö. Tapeillaan niihin kuhien kanssa ja näin. Tuas kävi. Ja tuntuma hyvä. Niin. Sen tuntuu joka pikku hipasun. Niin. Se välittyy niin käsille samaan. Poikasta vähän ikinä. Sammoa sektoria nyt heitetään. Ne on nyt tuossa sektorissa ne kuhat. Tuosta sektorista ne löytyy. Nahlue, vaikka ennen tulee. Thank you.
tuossa suunnassa on. Kyllähän ne siellä on. On. Joskus sinä tullaan semmoinen piikki sinä syönnissä, että ne voi ollakin tuossa, mutta nyt ei vain maista. Saattaa yhtä äkkiä vaan tulla. Monestikin kun on pitkään samassa paikassa, niin vaikka tuosta linjasta nyt, niin saattaa 15 minuutin välein tulla vaikka niitä kaloja. Kyllä ne on tuossa, ne äskeisetkin, mitkä tärppi, niin ei ne mihinkään siitä on häviin. Mutta aika pientä jikiä on nyt saanut tarjota niille. Aika pientä jikiä saanut tarjota. Me voitais kokkeilla ihan nyt tuolla orkahommalla. Nyt semmonen homma, että nyt tämmönen villikortti. Small fish samassa värissä. Mutta jos haluaa niin hyvää väriä, niin pinki on hyvälle värille, niin tässä on. Aina tuo väri. Heitetään 5 cm small fish. Siitä vähän, että ottaako se tuohon kuolleeseen uintiin vai tarviiko se sen värinä, mutta kyllä se äkkiä ilmoittaa, että maistuuko se vai eikö se.
se varmaan tarvii se värinen tällä hetkellä siihen ikihuin. Sitten tämä takaisin nyt. Laitetaan tuohon vielä muutama heitto ja katsotaan, että vieläkö siltä mitään tullut. Annahan ahti yksi kuha vielä sinne. Saadaan semmonen kruuna. Kruuna tälle videolle. Niin varma on, että jos se ei anna, niin se ei anna. Ei peris ei vielä anna. 19 minuuttia on videota. Varmaan kuhaa.
kuhaa suun kiinni. Nyt kävi. Ihan tuli niinku salama kirkkaalta taivaalta. Tuo tär. Otetaanpa sillä vielä, niin pistetään tuo sättaili. Tarviiko se niin paljon tuota värinä, että kun se tär. Tällä hetkellä lyö sillä kunnolla. Otetaan tuota sirppipyrrystä. Se antais vähän ärsytettä Siima oikke heino. Ei! Mikä sinä nyt maksaa? No nyt se saa tuo... sirppipyrstön vaihto, niin jotta heti aikaa. Parikin tärppiä tuli tuossa matkalla. Koitetaan vielä vai vaihto väri. Sitten jos ei ota, niin ei ota, mutta... pistetäänpä tuosta tuommoinen... violetti hileni. Sirppipyrstä.
immu, kun se heilaa. Sitten vielä kootetta, niin nyt pistetään vielä sen alkuperään. Alkuperäinen keltavalakonen väri. Otetaan vielä yksi heitto, kyllä että se kestää sen vielä. Ja nyt vasta ilmoitti, paljonko sitä on siellä, en tiedä. Vielä tämä heitto ja sitten lopetetaan. Thank you.
raakapätkiä tullut lisää tässä lähellä.